No niin, me löydettiin Lamme Mikko tuolta Savageerin osastolta ja osu käteen aika mielenkiintoista settiä. Tää näyttää ihan Saaristomeren kuhalta, mutta mikä tää on? Se on turpa tai joku vastaava särkikala, en nyt muista ihan tarkkaan, mutta kyllähän tää meidän säynävältä näyttää kovasti myöskin. Nämä uudet vieheet, uudet pehmovieheet Savagelt on herättänyt ihmisten kiinnostusta, niin voitko kertoa meille näistä jotain? No, totta kai isot asiat kiinnostaa aina. Eli se, että mä itse olen niinku ihastunut niinku isoilla vieheillä kalastamiseen, niin näköjään sitten pikkuhiljaa muutkin alkaa luottaa siihen hommaan, että pitää vaan niinku luottaa siihen, että isollakin voi saada. Kyllä, siis koollahan on väliä. Tämän mitta, paljonko? 40 senttiä. Minkä kokoisia kaloja saa? Mä lähtisin sanoa, että pienennetään vähän, eli 4 kilosta ylöspäin lähtee vasta kalat tuleen tuohon. Että paljon pienemmät siihen ei niin kuin ota. Että niin kuin, että olisiko nyt joku 70-80 senttiä, mikä on pieni, mikä sillä on tullut ylös. Joo. Minkälaisia välineitä tarvitaan, että tätä pystyy heittämään? En heittäisi. Sä lähdet pelkästään vetämään. Vetohommaa. Se painaa kuitenkin melkein 700 grammaa. Niin on sitä heitetty. Mä oon nähnyt, kun tätä on heitetty. Vetohommaa. Eikä se tarvitse olla normaalia vetokalustoa, kummallisempaa kalustoa, millä sitä vedetään. Kuitu siimaa vaan puolalle. Ja... Eli kun sulla on sädivehkeet, missä sä valmiiksi kalastat jäykällä vavalla, jäykillä siimoilla, niin miksei sitten olisi välillä semmoisia vieheitä, millä sä et välttämättä voi heittää, mutta sä voit uistella niillä esimerkiksi siirtymillä. Kyllä. Siitä päästäänkin aasisillan kautta. Meillä on jotain uusia Savagen puhallettavia tuotteita täällä. Tää on puhallettava kajakki. En mä ainakaan sitä lähtisi puhaltamaan, mutta niin kuin se, että ilmatäytteinen kajakki on siinä niin uusinta hottia, mitä saatiin vasta viime syksynä tähän. Että itsekään en vielä päässyt sitä kokeilemaan, mutta kovasti odotan, että pääsen sen jossain vaiheessa pumppaamaan täyteen. Että se on niinku erittäin niinku asiallisen oloinen paketti, että se painaa vissiin 5 kiloa enemmän kuin tämä rengas, eli onkohan tämä paino jossain 20 kilon huitteella. Joo, eli helposti kuljetettava mukana. Kyllä. Erittäin niinku mielenkiintoinen tuote, että siinä kuitenkin on selkänojaa ja istutaan tuollain niinku hieman korkeammalla, että versus toi kellurengas. Aivan mahtavaa. Kaikkea uutta mielenkiintoista. Kesä odotellessa, että talvi on pirun pitkä. Poltteet on kovat. Kyllä tässä kun räpläilee näitä, niin alkaa mieli tekee ton. Suoraan sanottuna pahenee vaan tässä messujen edessä, että kyllä. Ei ollut edes kauheita kuumetta ennen sitä. Ei mitään, me päästetään sut jatkaa hommia ja ihmetellä. Kiitos. This is the